Hei, Nuudu on suorapalvelualusta, jonka kautta yksityiset elinkeinonharjoittajat voivat myydä palvelujaan asiakkaille. Nuudu-partnerina päätät omat hintasi, työaikasi ja pidät ansaitsemasi rahat. Jos sinulla on jo valmiiksi toiminimi, on Nuudu-partneriksi ryhtyminen itsestäänselvyys tai sellaisen rekisteröinti on helppoa verottajan nettisivuilla. Asiakkaat löytävät ja tilaavat palvelusi markkinapaikaltamme. Maksut varataan 24 tuntia ennen töiden alkua, joten maksun saanti on varmistettu. Kun työt on tehty, luomme PDF- ja PEPPOL-muotoiset laskut sinulle ja asiakkaalle, joiden avulla kirjanpito on helppoa. Rahat maksetaan pankkitilillesi päivittäin. Mene osoitteeseen nuudu.com partners tai lataa Nuudu Partner-appi, rekisteröidy ja voit alkaa vastaanottaa tilauksia tänään. Nuudu on paras tapa tehdä töitä.